Ciao, meikäläinen, ja tervetuloa uuden videon pariin. Pelaillaan OP Hunger Games ja Mindplexissa. Ja joo, nämä on tosiaan niitä videoita, mitä mä en editoi sen erityisemmin. Joten deal with it ja sitä rataa ja koittaa saada hyvät tavaratäkkiä tästä. Ja mä olisin noin kengätkin. Juostaan. Oliko se knockback? Joo. Power 2. Ruttu kakkonen. Mitäs noin menee ja toi menee. Ja healing ja kaikkea mulla on nytten. Joo. Ja kaiken pitäisi olla ok. PvP on päällä nytten. Eli tosiaan OP Hunger Gamesin idea on se, että täällä tulee ihan pirun OP tavarat. Me pelataan normi Hunger Games ja muuta, mutta täällä tulee joka chestissä tällaista tavaraa tyyliin. Niin... Freak. Tuo tulee jätkää, mulla ei ole kovin hyvää kamaa vielä. Tän siis on, mut niinku ei. Okei, wrecked. Siitä. Joo. Täällä on jossain joku, mennään pieksettää. Tää on silleen semmi vaikeet voittaa, koska lopussa kaikilla on niin opet kamat, ja jos sä et oikeesti oo hyvä PvP:ssä, niin sä et voita tätä. Ja mä en oo kovin hyvä PvP:ssä. Tää on tosiaan ensimmäinen matsi, mitä mä yritän kuvata, joten... Joo, anteeksi, että oon vähän jäässä ja sitä rataa. Ja täällä on mulle housut, joten mennään pieksettää. Vitsi, jos tää pudottaa, mutta mä itken. Äkkiä. No niin, se ei kerro pudottaa, mun hyvä. Okei, nyt meillä on tosi hyvät kamat. 31 blokkia. Minne päin tänne päin? Good game. 31 blokkia tännekin päin. What? Missä muka? Onks täällä ylhäällä? Se on täällä ylhäällä. No, mennään tappaa tää mieluummin. Okei. Lumpeen lähtiä. Backpack prottu kakkoset. Mennään seuraavan luo. Okei, hyvä. Gaplotauko. Okei, rip. GG. Okei, mulla ei arvet. Mulla on 4 HP vielä, plus 2 absorption sydäntä. Tappellaan. Noobi. Okei, no niin. Nyt raavitaan nenää tässä välissä. Kuka ei seuraa meitä? Au. Hyppää. Okei, no niin pistellään tää nyt. Okei, hyvä. Saatti se alas. Sillä oli enemmän leveleikin kuin mulla.
Sharpness 2. Okei, nyt on hyvät kamat. Supleista saa kyllä ihan OP kamat tässä. Okei, tästä ei pääse ylös vielä. No mennään täältä. Toivottavasti kukaan ei ota suplia. Joku on 52 blokkia tänne päin, mennään pieksettää vielä. Vitsi, jos on tuolla alhaalla, niin mä itken. Ei. Oikein se oli hyvä fight. Mä oisin hypännyt perään, jos se ei olisi kuollut, mut... Tai sit mä oisin vaan jättänyt sen, mut... En tiedä. 6 tappoa, 3 ihmistä enää jäljellä. Nyt me saatais saada tästä ihan hyvä... Monen tapon peli. Okei, tässä on 2 jatkaa. Ei ookaan, tässä on vain 1. Au. Au. Antakaa mun elää! Okei, jos mä oikeesti selviin tästä, niin mä vaan huudan. Joko vaan. En mä kyllä huuda. Mut mä voitan tän. Mä niin voitan tän vielä. Mulla on vielä mahdollisuudet. Mä pysyn vähän kauempaa siltä, koska... Ei vielä. Ei. Au. Okei, no niin, sit tapetaan tää. Nyt tapetaan tää. No niin, sit pistellään. Onko hyvä se jää sinne jumiin? Ei keke. Joo. Oh, yes! Keke. Kiitti kun katsoitte. Mulla ei oo muuta jotain. Moikka. Action.